Joo, hiihot on mennyt hyvästi noille Niskasen sisaruksille. Eritoten Iivolle paljon onnea. Kovaa jätkä hiihti. Siitä innostunut, että pitäisiköhän lähteä itsekin vielä hiihtä. Siitä on aikaa varmaan 100 vuotta, kun viimeis hiihti. Tää kaivottu kalusto tulta esille. Eikä nyt ole vielä, miksikä ne sukset mennyt? Eikä tämä miksikä. Vieläkö sitä pysyis pystys? Kato ottaa. Löytyyhän sieltä vielä sukset ja saat. Sitten, että niissä on vähän kummalliset sun vanhassa. Ei oikein kuvaa monojakkalla. Vai just 100 ammalta. Varmaan voitelu on nyt tärkeää tällä kelillä. Hei, helvetti, pystyykö näillä ennen hiihtämään missään lavulla? Saatana on sitten tirikki. Oi perkele, pitäisikö nämä uut ostaa? No niin, se. Aika huonot jo. Eihän ne sovi saatana nykylavulla. On. Mä oon varma, että karvapohjasukset vai mitkä. No, pitääpä lähteä sivaakkoimman. Kunto kasvaa mullakin. Seuraavissa olympialisesti hiihettä saatanasti. No eipä siinä palaa.